Suprema-luokan makuelämys, vai onko? Aloitetaan klassikolla. Mä oon jo aivan Italiassa. Tässä salamepizzassa, aidossa salamepizzassa on käytetty perinteistä roomalaista spinaata romano salamia. Tässä on todella viimeistelty maku. Ja mikä pohja? Tämä maku ei vanhene koskaan. Klassikko, ihan niin kuin sinäkin, Jorma. Suprema! Sami, nyt me olemme kuninkaallisella asialla. Kyllä, me pääsemme maistamaan kuningatar Margheritan suosikkipizzaa, joka on nimettykin hänen mukaansa 1800-luvulla. Suprema Margherita. Mahtavan maukasta mozzarellaa. Ja vielä grana padano juustoa ihan vaan maun vuoksi. Ei muuta kuin pakastealtaalle. Buon appetito!